等一下什么？ Three, two, one, go! Ai, minha cura tá olhando. Ui! De novo, ó. Não, tu é que tá no league. Hey, good. Aqui, é bom, né? Eu tô fora. Toma. Ui. Sí, te has pillado con su veloso. Y va a poner la esquina. Va a buscar. Tuve tyyppejä en niitä pitää lähteä pakoon. Ehkä. Mä ainakin teen niitä. En mä sitten tiedä pitää kaikkea. Mä ainakin tehtiin. Joo. Miten se nyt on? On tarkoitus. Siinä on tapustin tappaaka. Ui. Ihan tyhmää. Outo. Mä lopetan. Ihan tyhmää. Mennäänkö 18? Mennään leikkiin. Mm-hmm.